Oikein hyvää huomenta, tervetuloa mukaan mun keskiviikkopäivään. Rasmus on edelleen kotona toipilaana ja laitoin iskälle viestiä, että hei, jos ei ole tekemistä, niin tulisitko Rasseikaan kaveriksi tuohon pihalle? Ja iskä tulee itse asiassa nyt heti, kello on kohta 9:30, niin mä oon tässä jo monta päivää kahtellut tätä huushollia sillä silmällä, että täällä pitäisi tehdä siivous. Me pukee ulkovaatteen päälle. Pappa tulee ihan kohta. Aikaisempina aamuina mulla ei ole ollut siihen mahdollisuutta, kun on mennyt aika Rasmuksen kanssa, mutta nyt Rasse on sen verran hyvässä kunnossa, että voi lähteä tonne pihalle ja jaksaa touhuta. Niin. Mä siirsin yksi päivä ton kukan, tämän, minkä mä sain Petriltä, niin tähän aulaan ja kivasti toi vähän väriä tuohon. Mua niinku pikkusen tää jotain tää vielä kaipaa, mutta tähän niinku näin mä oon tyytyväinen, mutta jotain kaipaa, en tiedä mitä. Tuolta ei periaatteessa nyt tuossa kyllä tarvi. Onko Alma valmis siivouspäivää? Tää meidän talo on semmosen niinku raikastuksen tarpeessa. Mä ajattelin, kun mä oon kulkenut täällä viime päivät silleen, mä en oo niinku tyytyväinen tähän, mille täällä nyt tuoksuu ja tää on vähän semmonen niinku tunkkanen. Ei, nyt freshia kiitos tänne kotiin. Mä oon nyt tunnin siivonnut ja mä en oo vielä päässyt Rasmuksen huoneesta ulos. Mä en huomannut ensisilmäyksellä, että kuinka sotkunen tää, tai siis näinhän mä kuinka sotkunen tää oli, mutta tiedättekö kun niin moni pikkunen tavara ja lelu on väärillä paikoillaan, niin mä en vaan voi jättää. Mun on pakko laittaa joka ikinen tavara paikoilleen ja muutenkin joka nurkka ja sängyalunen ja siis joka paikasta pakko niinku. Mut nyt on lelut täällä oikeilla paikoillaan ja joka nurkka putsattu ja vielä sängystä, niin mä taian nakata pehmolelukki pihalle taas tuulettua ja ottaa kaikki pois. Noin. Nellahuoneesta vein maton, pehmolelut ja päiväpeiton, tai itse asiassa päiväpeiton. Mä vein ne pihalle tuulettu, päiväpeiton laitoin pesuun. Rasmus tuli kotiin ja syötiin tässä eilistä nachopeltiä. Mä otan vielä vähän lisää, kun sitä oli tuolla. Ja Rasse herkuttelee tuolla eilisellä ananaskreippi tai kreippi-ananas-kakulla. Täältä päästä talosta mä oon vienyt nyt tuulettuun, mitä mä haluan viedä tuulettumaan. Ja sitten tytöt saa vaan omat huoneensa sitten loput tehdä siellä. Ihana Alma, kun se nauttii tuolla terassilla. Mä menisin, että mä päästän sen sisälle, mutta sehän saa olla tuolla. Kattokaa nytkö se. Ai, aurinkoa. Rasmus ei olisi halunnut mennä päiväunille ja mä sanoinkin sitten, että no ei tarvi nukkua, että tuu äitin ja iskän sänkyyn vähäksi aikaa huilaamaan, että äiti käy äkkiä tietokoneella tekee, mun piti tehdä yksi työjuttu Tietsikalla ja no siis hän nukahti lähestulkoon saman tien sitten meidän sänkyyn ja tää onkin vähän nyt silleen hankalaa, että pitääkö vaan alkaa niinku jättää noita päikkäreitä pois, mutta sitten aina kun Rasse menee päikkäreille, niin se nukahtaa ja sit nukkuukin niinku, ja sittenhän se onkin illasta, että meinaa venyä, mutta mä ajattelin, että nyt kun Rasmus nukkuu ja mulla itsellä oli tosi energinen olo, mulla on välillä, kun jos Rasse menee päikkäreille, mä oon itsekin ihan poikki ja sit mä menen niinku hetkeksi huilaamaan, mutta nyt oli tosi energinen olo ja mä ajattelin, että no hyödynnetään tämä nyt ja aloin laittaa, mä ajattelin, että jos saan niinku mahdollisimman paljon tavaroita laitettua paikoilleen ja hyvin sain laitettua. Mulla on ollut siis niin hönkä päällä tää siivoamisen kanssa, että mä tajusin yhtäkkiä, että kello on niin paljon, että pitäisi alkaa ruokaa tekemään ja unohdin käydä kaupassa. Mun piti käydä hakemassa nyt iltapäiväksi joku ruoka ja sit huomenna, ellei sit tänään illalla käydä isompi ruokakauppa, mutta onneksi mä löysin täältä laatikosta niin yhden paketin punaisia linssejä. Sitten on pastaa, mä ajattelin, että jos tekis uunissa semmosen, mä yritän laittaa vähän juustoa sinne ja
Melkein läpsystä vaihto Petrin kanssa. Mä lähden pitkästä aikaa käymään salilla. Mä oon vaan silleen, että ei mun lihakset on vaan surkastunut. Ja ennen kuin menen salille, käyn kirjastoon palauttaan jo myöhässä olevat kirjat. Mun mielestä tuli silloin, kun mä olin Nykissä, niin ilmoitus, että pitäisi palauttaa. Se heikosti on vaan syönyt, mutta onneksi mä sain eilen Petriltä synttärilahjaksi, niin mihin mä laitoin? 1 osa synttärilahjaa oli proteiinipatukka Salted Caramel Choco Crisp. Niin minä syön tämän nyt tässä ajomatkalla kirjastoon. Se on hyvä, kun on oppinut tiedostaan tämän omaan olotilan. Ihan ei ollut mikään paras huumori mulla tuossa, kun Petri tuli kotia ja mä olin vähän silleen niinku... Vähän niinku... Miten sen nyt sanoisi nätisti? En parasta seuraa ehkä, niin mä sanoin, että mä lähden nyt salille, koska sit toivottavasti kun on käynyt salilla, niin on parempi fiilis. Se oli hyvä. Kirjat palautettu, sitten kuntosalille. Oli aika hyvä reeni. Mulla jäi yksi liike ihan kokonaan tekemättä, kun se laite oli varattu ja en jaksanut alkaa sitten varioimaan, niin minä etin sen tekemättä. Mä taisin sitten seuraavalla kerralla. Huomas kyllä niin kuin tuossa esimerkiksi Goblet Squatissa, joka on siis etureisille, että ei ole hetken sitä tehnyt. Oli aika hapoilla niin kuin, tosi nopeasti. Ja sitten myös kyllä huomasi sen, että ei ollut siis, että en ole syönyt tänään riittävän hyvin näin niin kuin treenaamista ajatellen, mutta tuli vähän käytyä ja nyt on taas niin kuin avattu tämä salilla käynti. Se jotenkin, kun tulee pikkunenkin tauko, niin se lähtö sinne salille tuntuu jotenkin tosi vaikealta. Oikein hyvää huomenta, ollaan seuraavassa aamussa. Me ollaan lähdössä Rasmuksen kanssa kirjastoon, kun mä kävin eilen palauttaa ne kirjat, mutta mä en sitten lainannut uusia, niin me lähdetään nyt lainaamaan. Rasmus on nyt koko tämän viikon kotona. Huomenna on muutenkin vapaapäivä, niin jäi nyt vielä sitten tänään kotia. Vitsi mua harmittaa, mä ostin tän valkoisen paijan sieltä Jenkeistä ja siis Rasse huomasi, tää on tullut pesusta. Ja tässä paijan reunassa tossa on joku läntti ja tuolla on joku läntti. Ja mä en kyllä nähnyt tätä siinä vaiheessa, kun mä tän sieltä hyllystä nappasin. Että en tiedä, onko täällä paijan sisäpuolella ollut jotakin ja sitten pesun jälkeen se on tullut. Pitääkö ottaa laittaa vänishiä siihen ja saa ja likoamaan. Mä otin sen Nellalle, kun mä en ole varma, oliko Nella lukenut tätä vielä. Näytetty sen Nella. No niin, näytäpä viivakoodi. Kirjastosta tultu kotia, syöty ja Rasmus on päikkäreillä ja mulle jäi eilen vähän kesken toi kuvaaminen, mutta me illalla Petri imuroi ja pesi lattiat ja sillä välin mä kävin ratilla joka paikan läpi, pölyt ja kaikki roiskeet ja läntit hinkkasin puhtaaksi ja ihanan siistiä, että. Nyt on kuulkaa tämän kevään ensimmäiset pihatyöt alkamassa. Mä yhtäkkiä havahduin tuossa, että ei hitto viekö, meillähän on tuijat suojaamatta. Meillähän on tässä taloudessa nämä 2 aika isoa tuijaa ja joku mulle joskus kommentoi, että kun nämä on näin niin kuin vanhoja tuijia jo, että ei näitä tarvitse suojata, mutta mä oon kyllä eri mieltä, kun näitä ei ole nyt siis suojattu ja tässä on aivan ruskistunut nää ja sitten nuo kärjet on ruskistunut molemmista. Tää tuija on istutettu vähän myöhemmin, mutta siis kahtakaa tää on ihan päässyt täältä ruskettu ja tää lattavakin on ihan ruskettunut, niin nyt äkkiä suojat näille. Katsotaanpas. Tässä näyttäisi olevan ainakin joku pussi. Tässä uiku pölähti. Tässähän näin. Katsotaanpa, että kuinka nämä mallaa. Nyt pitää tehdä tosiaan vähän diuhommia. Mulla on 2 tämmöistä niinku pienempää suojakangasta. Ja kuten näette, niin tämä ei riittänyt tähän kokonaan. No mä ajattelin, että mä avaan tän ja sit narulla laitan tuohon pätkän kiinni. Nyt on ensimmäinen tuija suojattu, tämä pienempi tuija. Katsokaa, kun tuli hyvä. Noin vai. Tämä tärkeämpi puoli
mihin paistaa aurinko, niin sen sai nyt ihan kokonaan suojattua. Mutta sitten tuonne taakse jäi tuommoinen yksi tyhjä, mutta se ei haittaa, kun aurinko ei sinne, mutta kun aamulla ihan pikkuhetken paistaa. No nyt on tuijat suojattu ainakin, ettei nyt ihan kärähtäisi. Ennemmin suojaa varultako ja turhaanko sitten, että olisi nämä isot, että ne on kasvanut siis ihan hirveästi. Ihan hulluna, nämä on siis tosi isot. Ja meinasin, että ollaan lakasee vielä niitä pikkukiviä tuosta kivetykseltä, mutta sitten hoksasin, että vitsi kello on jo niin paljon, että pakko tulla tekemään ruokaa. Mä teen kanakastiketta ja riisiä. Kastikkeen ajattelin tehdä niin, että laitan vaan kermaa ja sitten yhden smetanapurkkia varmaan karrilla vaan maustan. Rasmus jäi pihalle, Kiia meni siihen pihalle Rassen kanssa vähän lakaseen samalla niitä pikkukiviä. Joo, semmoista. Alma tässä tasaisin väliä jo muistuttaa mulle, että hei, ruoka. Joo, sä saat ihan kohta. Jaha, onko kuppi tyhjä? Vielä viimeiset murut. Siinä ei kauan nokka tuhisekaan. Alma vetää se kupin tyhjäksi. Kyllä uskomatonta. Se niinku imee tuon ruuan tuolta. Nonni, kuppi tyhjä. No niin, nyt kun on hyvä. Ai että. Kato Alma, mikä lämmikko vettä täällä on. Kuka tuonne teki? Ruoka valmis, maistui hyvälle. Mä mietin, että jos mä syön sitä eilistä. Se oli tosi hyvä se eilinen, mitä mä tein se linssipasta uunissa. Nyt kuulkaa, on semmonen hetki, että Rasmus meni Kiian huoneeseen kattoon piirrettyä ja mä lähden suihkuun ja alan laittautumaan. Me tavataan ystävän kanssa illalla ja vähän parannetaan maailmaa. No niin, mä oon tosi tyylikkäänä täällä nyt lasten pyyhe päässä. Nyt alan meikkaamaan ja mä saan teiltä tosi hyviä vinkkejä. Muun muassa se, että kuulemma tää primeri, tää Essence, minkä mä ostin tän Redness Reducer, ei passaisi yhteen tämänkaan. Tai että sun pitää niinku katsoa, että nämä on, molemmat pitää olla joko vesipohjaisia tai silikonipohjaisia. Minä en ole ihan varma, mitä nämä kumpikaan. En jaksa nyt alkaa edes lukea tuota pikkuprinttiä tuolta. Ja sitten tosi moni sanoo, että voi johtua niinku meikkisienestä. Mulla on siis tämä vanha-aikainen tämmönen. Mulla on ollut Beauty Blenderi joskus, mutta ei ole enää. Niin moni sanoo, että Beauty Blenderi toimisi ja sitten se pitää kostuttaa. Eli kosteella Beauty Blenderillä kun levittää, niin pitäisi toimia. Mutta minä nyt teen näillä. Pikainen käynti Normalissa, siis me mentiin sinne tarkoituksena ostaa Nellan kaverille lahjakortti normaaliin. Nella on menossa huomenna kaverin syntymäpäiville, niin me unohdettiin. Siinä vasta kun käveltiin autolla, niin Nella oli se lahjakortti. Niin me sen sijaan nostetaan rahaa ja ostetaan karkkia siihen, eiks niin? Osteesta, mitä ostettiin? Äiti osti vanishia. Se on halvinta Normaalissa.
Kynsiliimaa. Geeliä. Geeliä. Ja sitten tämmönen kyllä, mitä voi kumittaa sitten siihen lyijä. Ja sitten ollaan kotona ja nyt mä oon lähdössä jo ovesta ulos. Vaihoin vaan toppatakin päälle ja pipon päähän ja nahkahanskat käteen. Ja nyt mä lähden ystävän kanssa viettään iltaa. Luultavasti en tuu kuvaan yhtään mitään, vaan nautin ystävän seurasta ja parannetaan maailmaa. On niin fiiliksissä, kun nämä farkut, mä oon ostanut nämä silloin aikoja sitten ja nämä oli pitkään semmoiset, että nämä ei mahtunut mun päälle. Ja nyt nämä on niinku just perfect. Ai että, niin hyvä fiilis. Sitten ollaan seuraavassa päivässä. Täällä alkaa autonpesuoperatsioni. Petri kävi jostain tohon meidän, tai se on itse asiassa iskän tommonen kärsäri-painepesuri, niin siihen semmoisen autopesu, semmoisen vaahotin jutun, niin aletaan sitä tässä testaamaan. Oi kiva, kun näkyy meidän kaikki sut. Käännetään vähän näin. Näin! Se oli tosi hyvä, kun mä kaivoin noi potkukelkat kuitenkin tuolta välikatolta tuossa lopputalvesta ulos. Kerättiin kerran käyttä. Nyt ne saa laittaa pois. Niin, Petri kävi ostamassa tämmösen. Tommonen, no ei tästä nyt näy. Tommosen. Auto on aivan järkyttävässä kunnossa, siis ihan kamalan likainen. Näillä keleillä se tietysti on ihan kohta yhtä likainen, mutta välipesu. Auton siivous täydessä. Ui, apua kun oli liukas täydessä vauhissa. Laitetaan tuo kiinni. Täältä alkaa terassi paljastumaan. Oi. Auto pesty viimeisen päälle puhtaaksi ja nyt Rasmus alkaa askartelemaan näitä pajunkissoja. Täällä on Nella tehnyt jo näin valtava paljon omia virpomisia ja nyt Rasmus alkaa tekee omia. Sitten ollaan taas seuraavassa päivässä, lankalauantai, odotettu päivä meillä, lapset pääsee virpomaan. Tässä mä laitan Rasmukselle trullimeikkiä. Sitten me lähdettiin ensin autokierrokselle, käytiin mun vanhemmilla virpomassa ja sitten käytiin mun pappalla virpomassa ja sen jälkeen sitten Nella lähti kaverin kanssa virpomaan ja mä ja Kiia käytiin Rasmuksen kanssa muutamalla naapurilla virpomassa. Virpomisesta tultu kotiin ja Rassella se oli äkkiä ohi, se oli muutama huusholli. Vähän meinas ujostuttaa poikaa, mutta tämmönen saalis sieltä tuli. No niin. Ui! Kahto miten paljon. Oi. Me lähdetään pois kotota, niin jätettiin tähän trulleille, jos sattuu, että käy, niin palkat tuohon ja sitten tuohon saa laittaa vitsat. Kello on 4:15. Petri ja Rasmus on pihalla Petrin iskän kanssa. Hän tuli meille kylään pariksi päivää. Ja Kiia lähti just ystävän luo, menee yökylään. Nella on ystävän luona. Ja mä tässä oottelen, että aletaan kohta grillaamaan. Petri iskä toi jotain. Mitähän se on? Katsotaan. Täällä oli
porsaan ulkofilepihviä ja sitten makkaraa. Niin kevään ensimmäiset grillaukset. Sitten saatiin myös ihana pääsiäiskimppu. Nämä on Petriltä mulle synttärikukat. On täällä muutama trullikin käyn. On vaasi täynnä vitsoja. Mitähän mä oon viimeksi kuvannut ennen tiedä, mutta me käytiin Kiian kanssa Sittarissa. Käytiin vähän hiusvariostoksilla, mutta esittelen ostokset. En kerännyt edes takkia alkaa poistua heti. No sitten, oli kuulkaa -25% Lumenen Blurrin meikit, niin minä ostin peitevoiteen, sitten puuterin mitä tarvitsinkin ja sitten mulla alkaa loppumaan toi meikin kiinnityssuihke, niin sitten mä ajattelin, että mä testaan tätä Lumenen Blur-sarjaa. Kiialle meikkivoje ja ripsiväri oli loppu tossa. Ole hyvä. Ja sitten hoitoainetta. Hopea taitaan purple shampoota ja sitten tämmönen joku tehohoito hiuksille 7 Second. En tiedä onko tämä mistään kotoisin, mutta let's try. Erittäin vaurioituneille ja kuiville hiuksille. Tuossa oli kaikki mitä eilen sunnuntaina kuvasin. Me tuon lisäksi kyllä tehtiin paljon muutakin ja minä muun muassa värjäsin Kiian hiukset. Meillä oli tämmönen prosessi Kiian hiusten kanssa viikonlopun aikana. Siinä oli useampi erilainen vaihe ja voin sanoa, että se tukka oli aika mielenkiintoisen värinen jossain vaiheessa, mutta nyt se on tosi hyvä ja ennen kaikkea Kiia on siihen tyytyväinen ja Kiia haluaa sitten, että se on niinku oikein niinku blondi, niin nyt se on blondi. Tuli hyvä. Joo, ollaan maanantaissa. Petri iskä lähti tänä aamuna ajeleen kotia päin ja meillä on ollut hyvin rauhallinen pääsiäinen. Toivottavasti teidän pääsiäisen aika on sujunut hyvin ja onpa kyllä varsin mukava, kun huomenna arki alkaa. Rasmus pääsee pitkästä aikaa päiväkotiin ja itse pääsee niinku normityörytmiin taas. Kiitos todella paljon kun katsoit tämän vlogin. Oikein mukavaa päivää sulle ja me nähdään huomenna. Moikka!